injuries are grave. This will necessitate deep submersion into Vortessence. Indeed. We require the larval extract. Yes. The extract. Yes. Agreed. I will make the journey to Agreed. Deep within the nest, in the sacred necrotarium. But I cannot hope to bring it back alone. We must remain to keep the Alex Vance alive. Please, Freeman, join me. Yes, take yes. the Freeman. Yes, there is no finer take companion. Soul. Yes. Stated. Yes, forward. Take this medkit. Better get moving, Doc. Follow the Vort. Seriously, Freeman, you need to get going. Me? Hey, okay. Yeah. Follow, Freeman. Miss Vance, don't look so great. Gotta pakottaa mut jättää mun naisen tänne vaan. Tommonen ihminen. Nee. Joo. Sä ymmärsit täysin. Oli nää aika kovia tyyppejä. Mä ymmärsin. Niitä oli. Joo. Ori the Countit tuli apuun. Ja me ihan huonolla vaan tapettiin niitä ykkösessä. Joo, se oli aika moni. Niin kuin mitä sä tekisit, jos joku karvaton apina pomppaa sun luottuvuuteen? This is more than anyone could have, but we will go Serbia and lions. Finish them, Freeman. Mä tipuin kanssa. Mäkin olen tommoset säteet, mitä tuolla äijällä on. Käsituikotin kirjaimellisesti. Jep. Täältä pääsee johonkin. Jahas. Nyt näyttää turvalliselta. It's a trap. Yeah.
Siinä on tikkaat siinä. Vai pitääks tonne hypätä? Jaa. Ei se niin tikkaa siihen kyllä oikein tykän. Tarttua. Takana. Hei, mä haluun tommosen. Pikäks sä? Aika hieno. Oh. Jep. Ei, mä oon jumissa. Jaha. Ai, siinä on siellä luuttia voimassa. Kiitos varoituksesta. Auts. Mitäs täällä? Aa, okei, mä pystyn tällä niinku... Tällä voi niinku... laskea ja nostaa. Vai pitääks tää ohjata manuaalisesti? Ei kai. No, en nyt uhraudu. Jep, mä spavinasin teidän vieren. The Freeman is an invaluable companion. Jaa, okei. Okay. Mikäs tässä hetkinen? Mikäs tässä oli se? Takastui. Se juttu. Tähän jotain tuolle alyksille. Jotain. Mato. Matolääkettä. Tälle kaverille on käynyt vähän huonosti. No joo. Tää ovi pitäis varmaan vaan saada auki. Ei se pitää... Tähän tulla vetään toi generaattori päälle. Se varoittaa jotenkin tänne, okay. Niin huomaakohan se. Pugaa! Yes! Open the door! Please! No niin. Darth Maul. Mä meinasin pyytää Nikolaa seisoon taas siihen reunalle, mutta...
Mä nyt on mun käytävä. Varmaan mennään sinne. Nice. Tai silta se enemmänkin. Eikö se vieläkään murskautunut? Ei, flyppäni ei smashanne. Kyllähän tota... Kyllähän on tota... Spidereita. Vittu. Okei, flyppäni, me tohon alle. Me tohon väliin. Pääset. Okei. Selvä, mennään siihen. Mitään ei varmaan tapahdu. Ei se murskaannu. Ei se murskaannu, jos me oikeesti ei se murskaannu, jos me yritetään itse niinku tehdä jotain. Mä ainoastaan vahingossa. Lee. Ei vittu. Sinne muuten tulee tavaraa alas. Pätkä pelästytti. Seurataan henksiä. Vai oliko se tossa noin alhaalla se kääntyminen? Tästähän me tultiin. Täältä ei pääse mihinkään. Okei, niin se on alhaalla. Se on tuolla alhaalla sitten. Maaliko? Mitkä? Onks se tästä oikein? Jaa. Näyttäis siltä. Jaha, täällä on taas kombinen teknologia. My
Reviko terveyttä. Okei, saisiko tää vortekäänti sammutettua tänne? Ei se varmaan osaa. Tarvitteko terveyttä? Tässä on pari. Eli sieltä ja löydyn. Ihmisteknologia, joten me pystytään varmaan. Ui, pörjö tuli ihan puskista. Paitsi, eikun niin, no joo, se saattaa olla se virtajuttu jossain. Joo, täällä on hissi. So you have summoned the lift. Freeman, beware. Oh, fuck. Ja vittu mä tipuin! Ja mä urakan. Se otti ton toisen hissin toi kaveri. Mä tipuin. Okay. Kunnu. Aurasin itteni teidän puolesta. Nee. Rest in peace. Tää on jäänyt kattoo jotain tosi tylsää sarjaa. Missä TV? An eternity's repose. It brings peaceful thoughts, does it not? Se on maatunut sillä aikaa. Hyvä, ei ole chillaa rennossa.
Harmi kun flyppäni ei ollut tossa ollut. Joo, ei se mitään. No niin. Aha. This shaft connects to the chamber above, where my kin sustain the Alexvans. Once we have the extract, we can rejoin them quickly, provided we can restore elevator function. But okay. Alkaa sitten todella paljon. Damn. Eli hissi täytyy... Joo, se saattaa mut olla. Mitä? Mikähän tää funktio nyt oli? Joo, mä alkaan ihan vitusti. Näin se hoidetaan. Muistivuotoa. Siellä on käytävä alla, pitää sukeltaa. Barnacleja voi käyttää hissinä.
iso antlaini. Ei vittu. Oliks tää nyt, että tätä ei saanut tappaa? Joo, tätä ei saanut tappaa. Piti ja saada seuraamaan meitä. Siinähän se. Okei, tää on umpikuja. Eli se on sitten. Hyvä pelästi. Se oli ihan tossa mun takana ja kuulosti kuuluva askeleet kaukana, mutta se oli ihan tossa vieressä. Se on tossa nurkan takana. Oi vittu. Pakoon! Hetkinen, täältä ei pääse mihinkin. Umpikuja. Mä oon kaikki umpikujas. Okei, se meni mun ohi. Mä se jätän sen, kun mä en päästä. Ai. Hissi pitää aktivoida. Tää vaatii tommosen niinkun tämmösen, mikä tää nyt olikaan taas. Rattaan, ison rattaan niinkun etsimistä. Joo, okei. Okay. Onko meillä sitä, mikä mordikantti on, mitä se on? Onko se meillä sitä? Se on tuolla ylhäällä odottamassa. Jaa, se on semmonen, mikä voisi käynnistää. Joo, me tarvii löytää se ratas tuohon hissiin. Mä löysin. Okei. Heksillä on. No. Barnacle. Barnacle varasti sen just mun nenän edestä. Tää
sitten rupes leijäällä itseksi. Sitten vipua vaan. Jep. Tarviks tää... Eiku Jani tälle, joo. I descend. That we may proceed together. Toi sama onks toi sama ääni näyttelee kuin se pappi? Kukahan toi ääni näyttelee on? Se on mielenkiintoinen ääni. Mulle sitten muuta asettaa esillä, koska mä pääsen sitä vipua. Okei. Okay. Nyt saa haulikko konepista. Mitä? Kato. Such quantities of an army. Such a heady aroma. Tää on kräkkiä, mitä se polttii. Miltä tää näyttää? Tokkia. Kräkteeniä sitten tää on kunnon. Tää on pitkäaikainen käyttäjä. Nyt se viettää alyksille. Let us return now to the Alex Vance. Some traits we thought innate to Vortigern. Antlion husbandry was once our ancestral practice. The creatures exude many valuable compounds, but the extract is the most prized by far. Antlionit on näitten kotieläimiä. Okay. Näkyykö teillä, että Alyx on pystyssä vai makuulla? AI disable. Pystyssä. AI disable. Miksi mulla lukee, että AI disable? Mä en tiedä minkä takia.